Tässä Nordean taidesäätiön kokoelmiin kuuluvassa teoksessa yhdistyvät kahden suomalaisen merkkihenkilön elämäntarinat sekä tärkeä pala itsenäisen Suomen historiaa. Akseli Gallen-Kallelan maalaamassa muotokuvassa istuu Nordean edeltäjiin kuuluneen Liittopankki Oyn hallintoneuvoston puheenjohtaja Gustav Mannerheim. Kielitaitoisena ja kosmopoliittina henkilönä hän sopi hyvin edustamaan ensimmäisten liikepankkien perustajia, asiakkaita ja henkilökuntaa. Gustav Mannerheim ei itse työskennellyt pankissa, mutta hänen sisaruksillaan on ammatillinen yhteys Nordean edeltäjiin. Hänen isoveljensä, kreivi Carl Mannerheim, oli 1900-luvun alussa työskennellyt johtajana Pohjoismaiden osakepankissa ja Mannerheimin sisar, neiti Sophie Mannerheim, Suomen Yhdyspankissa 1800-luvun lopulla kassanhoitajana. Mannerheim ja Akseli Gallen-Kallela olivat toisilleen entuudestaan tuttuja. Ystävyys heidän välillään syntyi vuonna 1918, samana vuonna kun juuri itsenäistynyt maa ajautui sisäisen sekasorron valtaan. Suomen senaatin valkoiset asevoimat ja Neuvosto-Venäjän aseellisella avulla toiminut punainen kaarti sotivat hallitusvallasta. Venäjän asevoimissa koulutuksensa saanut kokenut upseeri kutsuttiin valkoisten ylipäälliköksi. Mannerheim sai myöhemmin samana vuonna tietää Gallen-Kallelan lähteneen rintamalle, mutta kutsui hänet takaisin. Mestari oli liian arvokas menettämään henkensä sodassa. Mannerheim antoi Gallen-Kallelalle muun muassa tehtävän sotaministeriön univormukomitean piirustuspäällikkönä, eli itsenäisen Suomen symbolien suunnittelijana. Tältä ajalta on peräisin suuri määrä erilaisia kunniamerkkejä, univormuja, lippuja ja muita tunnuksia valkoisen armeijan tarpeisiin. Taiteilija teki senaatin toimesta myös piirustuksia sisällissodan ajan väliaikaisiin seteleihin. Tarkasti määritelty työskentely ei kuitenkaan ollut luovalle taiteilijalle välttämättä aina kovin mieluisaa, ja hän kaipasi takaisin oman taiteensa äärelle. Gallen-Kallela pääsikin lopulta eroon piirustuspäällikön tehtävästään, mutta sai saman tien Mannerheimilta uuden tehtävän. Hänestä tuli Mannerheimin adjutantti, jonka tehtäviin kuului muun muassa edustaa ylipäällikköä tilaisuuksissa, joihin hän itse ei ehtinyt. Sisällissodan jälkeen Mannerheimin ja Gallen-Kallelan ystävyys jatkui. Miehet olivat muun muassa kirjeenvaihdossa, jossa jakoivat kuulumisiaan ja suunnittelivat muun muassa yhteisiä metsästysreissuja. Ystävyys ja yhteistyö Mannerheimin kanssa lujitti Gallen-Kallelan asemaa suomalaisessa yhteiskunnassa. Hänen ja perheensä matkat Eurooppaan, Afrikkaan ja Amerikkaan olivat tehneet hänestä Suomen kansainvälisesti tunnetuimman taiteilijan, mutta kotimaan uudistuvalla taidekentällä hänet oli leimattu vanhoilliseksi. Gallen-Kallela luotti omaan polkuunsa, eikä uskonut uusiin mannermaisiin tyylisuuntiin, kubismiin, konkretismiin tai futurismiin. Vuonna 1927 Mannerheimin täyttäessä 60 vuotta hänen kunniakseen päätettiin tilata muotokuva Akseli Gallen-Kallelalta. Kerrotaan, että Gallen-Kallelaa pohditutti tämä tehtävä, sillä hän tunsi ystävänsä liiankin hyvin. Matkustelevaa ja kiireistä Mannerheimia sai usein turhaan odotella malliksi. Odotteluaikanaan Gallen-Kallela maalasi muita töitä, muun muassa tämän näkymän Ateneumin ikkunasta. Taidemaalari oli itsekin hyvin varattu. Hän työskenteli samaan aikaan Kansallismuseossa kalevalaisten kattofreskojen parissa. Freskot olivat kopio vuonna 1900 Pariisin maailmannäyttelyn Suomen paviljongissa olleesta teoksesta. Tuolloin Suomi pyrki saamaan tukea Euroopasta Venäjän harjoittamia sortotoimia vastaan. Gallen-Kallelan kalevalaisesta kuvastosta tuli osa Suomen kulttuurisen identiteetin ydintä, samaan tapaan kuin esimerkiksi aikalaisensa Jean Sibeliuksen sävellyksistä. Lopulta Mannerheimin muotokuva valmistui, mutta sen koettiin olevan monella tavoin sopimaton. Mannerheim näytti maalauksessa liian pieneltä ja teos oli myös mittasuhteiltaan liian vaatimaton moderniin liittopankin kokoushuoneeseen. Gallen-Kallelaa pyydettiinkin maalaamaan uusi, suurempi muotokuva.
Galen Kallela sai maalauksesta valmiiksi uuden version vuonna 1929. Tällä kertaa taiteilija asetti mallinsa istuvaan asentoon. Huomio kiinnittyy pankin hallintoneuvoston puheenjohtajan valvovaan katseeseen, tyylikkääseen ulkoasuun ja vapauden ristin nauhaan. Maalauksen ylälaitaan Galen Kallela on lisännyt Mannerheimin suvun tunnuslauseen Candida pro causa ense candido, eli puhtain asein puhtaan asian puolesta. Vain pari vuotta maalauksen valmistumisen jälkeen, vuonna 1931, Galen Kallelan elämäntaival loppui yllättäen, kun hän menehtyi influenssan jälkitautiin Tukholmassa. Mannerheim kunnioitti läsnäolollaan taiteilijan valtiollisia hautajaisia. Siunaustilaisuudessa Mannerheim lausui arkun äärellä: aateveli, aseveli, taiteilija, taistelija, suurmies Suomen, nuku rauhassa. Mannerheimille itselleen koitti vielä suuria tehtäviä, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen marraskuussa 1939. Mannerheim toimi sodan aikana puolustusvoimien ylipäällikkönä ja myöhemmin Suomen tasavallan presidenttinä. Hän kuoli vuonna 1951, jolloin tämä kyseinen muotokuva siirrettiin kunnioitetun suurmiehen hautajaissaaton ajaksi pankin hallintoneuvoston huoneesta Aleksanterin kadun varrelle Helsingin osakepankin pääkonttorin ikkunaan kansalaisten nähtäville.